Hyvää iltaa. Tämä on Suurmestari-ohjelmasta tehty esittelyohjelma. Pilvi, kerrotko, mikä on esittelyohjelman tarkoitus? Esittelyohjelman tarkoitus ei ole muuttunut. Se on kirkastaa ohjelman idea ja nostattaa katsojien mielenkiintoa ohjelmaa kohtaan. Esittelyohjelman kesto on tasan 2 minuuttia. Aivan, näinhän se olikin. No, 3. kausi, niin varmaan jotain uutta luvassa. No, eipä oikeastaan. Aika lailla sitä samaa tuuvaa kuin toisillakin kaudella. Kuuletko? Miten arvioisit kilpailijoiden suorituksia? Antaisin arvosanan välttävä plus. Maltin kanssa on edelleen hiukan tekemistä. Aukene! Sulla varmaan pysyy tällä kertaa oma paketti kasassa. Kyllä. Kyllä näin voi sanoa. Huomaatko mä, että sporttinen voi ei? Ei muuta kuin pamosala playa. Paljonko meillä on vielä tätä esittelyohjelmaa jäljellä? Alle 1 minuutti. Hienoa, sittenhän ehditään katsoa vielä joku hauska pätkä. Ai tämä vai? No varsinaisesti tuota en tarkoittanut. No sitten varmaan tarkoititkin enemmänkin tätä. Huomaat sä, että mä niinku tsemppaan itten. Mitä? Mitä? Kiitti! Tämähän alkaa käydä jännittäväksi. No eikö? Mutta esittelyohjelman aika alkaa olla nyt lopussa. Tarvitaan enää lopputunnisteet. Suurmestari. Lauantaisin 8:00, 16. huhtikuuta alkaen. MTV3:lla ja MTV-palvelussa.